Opetusjakson käsi, mitä tarkoittaa? Me sun huumori kuulee täällä chatissa, kirjoitetaan huumoria, niin ollaan tasoissa hyvää ruokahalua. Joo. No toivottavasti. Hyvä on. Oliko tuo huumoria tuo kommenttikin? Me puhutaan niinku kirjo. Sanoiko se niin? Olipa tyhmästi sanottu. Minä olen kyllä tosissani. Tulee Luciferin kosto, jos ei ypelöidä. Anna Savirukku, mitä sä haluat? Kerro, mitä sä haluat, että mä nyt teen täällä. Mä olen nyt täällä. Kerro, mitä sä haluat. Mä syön täällä tätä kusista koululounastakin. Olipa herkku kotikalja. Tässä on... Mä otin tämän kotilounaan. Nyt meni kamera taas vituiksi. Mä näytän. Mä otin kaikkea maistan. Piti olla possuruukkua, mutta olikin karjalanpaistia. Ei haittaa, en tiedä onko toista possuruukkua. Joku kalafile, siinä on perunamuusia, perunaa, riisiä tuolla olla. Jotain salaattijuttuja. Leipää. Kanakeitto. Kotikaljaa. Hipelöimään huononlaatuisia tuotteita. No mennään, mutta ei siellä kyllä kauhean monta tuntia ole. Kauhean monta tuntia. Kyllä varmaan joku tunnin voin olla, mutta tämä kauhean monta tuntia. Uhkaili aiemmin, ettei matkan kohokohtaa. Kylläpäs riimataan. Anna Savirukko, sinä olet ymmärtänyt minua väärin. Minä olen koko ajan sanonut, että totta kai me tuurin läpi mennään. Siis läpi mä tarkoitan sille, että käydään tässä. Mutta tää ei ole mikään semmonen niin päivän kohokohta. Tai sillä, että mä niinku tuun, tai että mä en oo yötä täällä, tai että mä en niinku panosta tähän mitenkään liikaa. Että tää on vaan tällainen läpikulku. Näytänkö vielä? Antakaa mun syödä. Tässä on ruokaa. Voit päätellä itse, mitä siinä on. Ajat vaan tuli läpi. Ei kun, kyllä mä olen tarkoitus siis olla tullut käymään. En mä ole kiukkunen. Mä en ole kiukkunen. Hei, mä mietin tota kiukkuisuutta kyllä. Kun me puhuttiin tosta. Kun me puhuttiin eilenkin tosta kiukuttelusta. Niin mulla on varmaan vähän semmonen pikku... Että se on vaan jäänyt sellainen päälle, että jos joku sanoo jotain, niin mä aina silleen leikisti kiukkuunut. Mutta en mä oikeesti kiukkuunut.
Pitääkö se lopettaa? Se on tuossa mun tapa. Periaatteessa on rooli, mutta ei ole rooli. Se on vaan tullut sellainen tapa. En ole kiukkuinen vittu. Joku niin mä sanoin tuolla, että en ole kiukkuinen. Niin sehän nyt on niinku selvä vitsi. Vai onko? En minä vittu tiedä. En minä käytä aivoja. Enkä ole. Niin kuin chatti, niin striimaaja. Tää oli hyvä. Tää kala. Mä näytän vielä. Tää on kotilounasruoka. Kotiruokalounas. Mä otin kaikkea. Karjalanpaisti, perunaa 2 muodossa, riisiä, joku kalafile oli hyvä, sitruunainen kala, jotain mössöä, salaatteja, leipää, kanakeitto, kotikolja. Jos joku vielä kysyy, niin... Sieniä. Ingen tycker så. Wow. Että jos teet jotain läpällä, niin 19 ei taju, että läppä. Niin, mutta toi on tosi tyhmää, koska se vähän tarkoittaa sitä, että mä en ikinä saisi tehdä mitään läpällä. Niin muissa on vähän semmonen, että ne ketkä tajuu, ne tajuu, ja ne ketkä ei tajuu, ne ei tajuu. Et en mä niinku ala semmoiseksi, että mä en tekisi jotain läpällä. Ja mitä se siis tarkoittaisi? Että mä vaan on jotenkin normaali koko ajan. Voitko lopettaa läpän heittäminen? Tulee paha mieli. Joo. On vain yksi pitkä. Sinusta tuli kiva Peppi, mutta et niin kuin tiedät, on vain yksi pitkä tossu. Mitähän tuo tarkoittaa? Tosi kryptinen viesti.
Mitä tuo tarkoittaa? Se ei ollut nälkäkiukku. Wow. Niin kuin mä sanoin, maailma on muuttumassa autistimaaksi. Autistimaailmassa huumori ei ole sallittua. Kuuletteko te mua? Hehe. Mulla on autistikortti. Älä viitti, päiväsrantis. Nauru pidentää ikää. Lyhyt autistielämä. Ei kuule, meillä on se okei. Eikö mä ajattelin täällä niin mölinä, että miten tuo mikki ottaa mun puheen, kun mä puhun aika hiljaa. Niin, kyllä. Niin meinaako taivasrantis, että mun pitäisi oma auto? Mä en usko, että se olisi autosta varsinaisesti. Mä voisin istua valittanut, kun mä istun autossa. Tää on parempi. Mennään ihan mummolta tuolla toisella.